Oikein hyvää päivää kaikille ja tervetuloa takaisin tänne Savonmaan lammasfarmari hommiin tai tilalle. Sori, heti alkuun pahoittelut tosta, että jos kuuluu vähän kaikua tossa. Äänessä. Kemppa on vielä sen verran tyhjä, että täällä on kaikuu. Pitäisi laittaa vähän jotain verhoa sun muuta tohon, niin ei niin paljon kaikuis. Mut nyt se siitä, niin tänään meillä on sitten ohjelmassa, että tehdään säilörehua. Ja meidän pitää kyllä tehdä lampaille vähän ruokaakin. Unohin taas, että meillä on manual attach käytössä. Mites meidän lampaat muuten jakselee? Ruokaa ja vettä on. Hyvä. Niin voidaan keskittyä sit siihen, että aletaan vetämään nurmea nuri. Tosiaan joo. Nyt on muutto tehty. Tai osittain vielä on vähän jotain tavaroita, jota pitää viedä. Ja nyt tietokone on täällä. Pitää laitella vähän, että saadaan sitten kaikuu pois. Sehän siis tarkoittaa sitä, että pitää laittaa verhoja ja niin edelleen. Ei se nyt oikein muuta tarkoita. Ja ehkä jotain akustiikkapaneeli. Mut semmoista. Tää on tosiaan ensimmäinen kerta, kun nauhoitan täällä uudessa kämpässä ja saa nähdä, miten lähtee menemään tästä. Miten asiat lähtee lutviutuu. Nettiyhteyttä mulle ei vielä kunnollista täällä oo. Et mä oon puhelimen netin varassa, mutta se ei haittaa mitään, koska vielä ei tarvitse livestreamia pitää. Jossain vaiheessa sit pidetään niitä livejäkin. Katsotaan, käytetäänkö kameraa vai ei. Joskus saattaa olla kameraa ja joskus ei. Ja sen näkee sitten. Mut nyt tosiaan vedetään tää ruoho tästä ja saadaan sitten tehtyä sitä säilörehua ja lampaille vähän ruokaa. Mietin, että pitäisikö mun tehdä tää pelto lampaille ruokaa. Voisi mennä aika reilusti. Ja sitten toi pelto säilörehua. Nyt on kesäkuu. Tää kerkee vielä ainakin kerran kasvaa, niin näkyyks tossa muuten, että paljon sinne meidän tänne mahtuu. Sinne mahtuu 2 miljoonaa litraa, niin eiköhän me tehdä kuule säilörehua vaan suoraan. Molemmista pelloista kerran ainakin. Yhtään nyt en muista, että mikä meillä on tuo tilanne ton toisen lampalan kanssa, että minkä verran niillä on ruokaa. Katsotaan se ihan kohta.
No niin, nyt aletaan olla kohta valmiita ton säilörehu. Tai ei toi vielä säilörehu on, mutta siis sen keräämisessä. Sitten meidän pitää lannoittaa nämä pellot, kerätä paalit ja... Ja. Sitten katsotaan, että päästäisikö me vielä tässä jaksossa myymäänkin toi säilörehu. Että tässä nyt on vielä vähän muutama viiva vedettäväksi. Ei nyt niin hirveän kauan pitäisi enää mennä. Mut tosiaan joo. Cosplay vähän ajeli puskiin tossa ja sen sitten taas se keskeytyi siitä ja helperi hoiti yllättävän hyvin sen loppuun sen homman, että sinänsä ihan hyvin. Vielä kun ne osais tehdä tän homman helperitkin, niin olisi paljon helpompaa. Mutta mennään sillä, mitä ollaan saatu nyt. Nyt siellä on 103 000 litraa ruohoa, että voitaisiin oikeastaan laittaa käyntiin. 664 litraa oli valmiiksi ja sitä säilörehuuni. Siinä saa hetken muuten uskailla sitä. Muutaman kerran joutuu viemään, mutta siitä pitää tehdä timelapse, jos saadaan siis tässä jaksossa vielä myytyä ne. Mutta tosiaan joo, olen pahoillani tästä pienestä kaiusta, mikä täältä tulee. Tosiaan ei ole paljon mitään estämässä tuota äänen kimpoilua tuolta seinistä vielä, niin. Mut kyllä sekin korjaantuu. Jossain vaiheessa sitten. Joudutaan vielä palaamaan tähän viivalle. Melkein saatiin kokonaan, mutta ei ihan. Mä tosiaan hidastin tuot pelin kelloaikaa. Kelloakin vähän, ettei tuu ihan pimiä, kun täällä töitä tehdään. Niin sitten näkeekin täällä tehdä jotain. Noin, sinne vaan tyhjentymään. Tosta noin, onneksi tää lammastolppa antaa. On vaan tommonen kangastus periaatteessa, että siitä pystyy ajaa läpi. Vielä olisi tosiaan pari viivaa vedettäväksi. Näissä ei onneksi kauan enää nokka tuhisa, niin. Sitten päästään lannottamaan. Sitten taas lasketaan. Ihan hyvää vauhtiahan toi tuntuu tekevän, mutta en oikein usko, että saattaa se ehkä ehti huomisaamuksi. Valmiiksi toi säilörehu, sen näkee sitten. Mut kyllä siinä aika menee, kun me sitä kärräilläänkin, niin. Mietin, että pitäisikö mun liisata vähän isompi kärry. Mulla ei periaatteessa tässä ole sääntöjä. Lainaa mä nyt en ota. Mut leasingi olisi semmonen, että vois ottaa kärryn, vähän isomman kärryn ja uskata sillä, että pitää sieltä. Täällä nyt ei ollut mitään hyvää alennuksessakaan. Sitten sitä kurottajaa mietin kans.
Täytyy katsoa joku hyvä ja halpa, jotka yleensä ei kuulu yhteen ja samaan lauseeseen. Mut josko se tässä pelissä nyt sit kuuluiskin. Oho, mennään lähtee vähän vinoon ajelut. 125 000 litraa vielä. Kyllä sitä voi oikeastaan sanoa, että ihan hyvän tilin me tehdään tuolla säilörehulla. No ei nyt mitään miljoonia, mutta vähän enemmän. Vähän enemmän kuin viime kerralla, kun meillä oli vain yksi pelto. Noin. Otetaan vaikka tää keissi tästä ja käydään hakemassa piiket ja painoja. Sitten viedään vähän lampaille ruokaa. Noin ja hypätään ulos ja laitetaan painokin kiinni. Vähän pienemmäksi noita piikkejä. Saataiskohan mennä jotenkin. Fiksusti. Mä en oikein usko, että me saadaan 3 paalia kerralla kyllä millään. Mene nyt cosplay muualle. Noin. Riittääkö painossa teho? Riittää. Viedään nää tonne uudelle lampolalle, niin kun ne tuppaa kuitenkin syömään vähän enemmän. Varmaan johtuu siitä, että siellä on vähän enemmän myös elukoita. Villaa sai sitten tehdä vähän lisää. Täällä on se lisäksi 13 000 litraa. Kokeillaan, mä käytän tätä farmstickia tässä nyt ihan taas pitkästä aikaa. Ei ollut taas hetkeä tullut testattuun. Vähän ylemmäs. Noin. Älä lennä paali pois. Toi pien vanhempi lampola, mikä oli tässä farmilla jo, niin siellä on 2 paalia. Se pitäisi riittää niille hetkeksi aikaa. Mut noin. Halunnut pysyä siinä, mutta menköön nyt sitten maahan toi. Mut tosiaan tän takia kurottaja, että saatais tosta välistä sitten otettua. Noita villoja pois. Lasketaan paino. Mä vähän veikkaan, että meidän kannattaisi ottaa
Ehkä toi Valtra siihen, kun lähdetään lannottamaan. Jaha, oli mikki mutella. Niin tosiaan levitellään nää ja päästään sit nukkuun ja pitäis ehtii toisen kerran vielä ainakin leikkaamaan tää ruoho. Ehkä jopa kolmannenkin. En osaa varmaksi sanoa. Mut tosiaan joo sitä. Pitää katsoa sitä kurottajaa. Että minkä hintasta me voitais katella. Toivon mukaan, siis ideaalitilannehan olisi se, että sellainen ilmaantuis tuonne alennukseen. Se olisi mahtavaa. Mutta minun tuurilla se ei onnistu. No nyt menee mettää puolet lannoitteesta. Mutta tosiaan joo. Eka kerta kun nauhoitan täältä uudelta kämpältä. Asun siis yksin. Että tehtiin päätös, että asutaan eri osoitteissa. Monen asian summa siitä nyt lähde tarkemmin puhumaan, mutta omalta kämpältä. Nyt on oma kämppä ja saa rauhassa sitten nauhoitella, niin helpottaa tiettyjä asioita. Ja justiinsa sitten live-striimiä pystyy tekemään tarvittaessa myös välillä. Mä mietin, että pitäisikö mun sitten, kun Farming Simulator 25 julkaistaan, niin pitäisikö mun tehdä live-striimi vai nauhoittaa jakso? Että se olisi niinku kiva tietää, että mitä haluaisitte. Mä varmaan teen siitä kyselynkin jossain vaiheessa, mutta nyt näin heittelen ideoita esille. Kohta ollaan valmiit. Kyllä tuolla hetki menee vielä. Eli noin 143 000 litraa olisi sitten sen jälkeen. Säilörehu, jos se hinta on 522, niin 145 just. Eli ainakin jotain 50 000 euroa, siitä pitäisi tulla rahaa. Mua vähän häiritsee tää meidän hallit, missä me säilytetään näitä tavaroita tässä. Tää on niin ahdas, niin mietit, pystytäänkö me myymään toi? Pystytään. Myydään se pois. Rakennetaan tohon jotain muuta tilalle. Nyt toista... Ei päälle, vaan laske. Nyt toistaiseksi ainakin saa olla noi koneet vielä ulkosalla. Vettä ja ruokaa noilla oli. Katsotaan noitten paalien tilanne, paljon noissa on. Tässä on 3800 litraa ja tässä on 5000. Nää. Joo. Tosiaan, meidän piti katsoa sitä kurottajaa. Tossa. Tää nyt tietysti olisi yksi sääferi. Sitten siihen ottaisi vaikka tuosta, eli se olisi niinku 58 000. Halvempaa täällä ei taida olla, ei. Tästä tuohon menisi. Hetki siinä menee, että saadaan tuommoinen. Toisaalta trukki. No kyllä se... Se voi mennä vähän turhaan hankalaksi. Kurottajalla on kuitenkin pystyy
on kaikkea muutakin hommaa, niin... Mut nukutaas tonne... Mene! Nukutaas tonne 8 asti aamulla. Noin. Eläimiä myyty. Kiinteistöille tuotantokustannukset 1 euron. Teillä on ruokaa. Teillä on vettä. Hyvä. Oletteko te alkanut tekemään enemmän villaa jo? Näette te nyt niin hirveästi. No, mutta teillä on kuitenkin täys ruoka. Ei lopu ihan heti keskeen. Vettäkin on. Joo. Hyvä juttu. Paljon sitä ne mahtukas? 123. Täällä on vasta... Vasta 23. Just niin. Sitten käydään katsoa, mitä meidän ruohopellolle kuuluu. Mielessä saa hetken kasvaa, mutta se on kuitenkin lannotettu. Ihan kiva. Ja mitäs tänne? No päästään me alkaa myymään sitä säilörehua. Mut alennukset. Tää nyt ei oo mikään semmonen, mitä me tarvitaan. Eikä kyllä olisi rahaa. Mutta perävaunut. 47 kuutioa mahtuu tohon. Oli se meidän nykyiseen mahtuu. 22,5, eli sitä pienempää ei voi ottaa. Hulluhan se olisi, joka ottaisikin pienemmä. Kuutio. Noin. Tässä olisi toisaalta kapasiteetti. Paljon se olisi se vuokraus? Tuntia kohti. Joo. Ihan kiva. Oishan täällä kaiken näköistä. Kuten tämä. Peikko trailerini 82 000 litraa. Ei aleta ihan niin huijaamaan. Mikä se oli? Paljon tässä 57 000. Vitsi, tää on hankalaa. Otetaan tää. Meidän pitäisi ostaa toi itselle omaksi. Mut käydään hakemassa se nyt meille tonne. Laitetaan kellonaika takaisin. Tai kello kulkemaan takaisin 10-kertaisella nopeudella, niin saadaan joskus tehtyäkin tota. Milloin muuten olikaan parhaimmillaan hinta? Maaliskuussa. Ei todellakaan kannata muuten... Voi vitsi. Niin, että siitä saisi vaan nyt 30 tonnia. Joo, ei. 3607. Ei meidän kannata oikeastaan nyt mitään muuta tehdä. Itse ärsyttää, kun on niin... Kallista.
tai siis halpaa toi hinta nyt tällä hetkellä. Olisi kiva, että se olisi siellä maksimissaan. No ainakin meillä on nyt kärry, johon mahtuu. Tää on tää vähän tää spawn pointti haasteellisessa paikassa, kun tossa on toi bensa-asema, mutta hyvin selvittiin. Saattaapi olla, että nukutaan yön yli ja maaliskuuhun asti. En mä pysty odottaa niin pitkään. Oi hitsi. Mahtuuks tää siihen alle edes? No sentään mahtuu alle. Ja muuten meneekin hetki, että se tää täyttyy. Mutta loppuukohan. Tai no, otetaan tää meidän keissi tästä ja siirrellään noita meidän työkoneita tuot pois. Että saadaan katsoa jotain toista rakennusta. Tää nyt ainakin voi ihan hyvin mennä johonkin muualle. Laitetaan se vaikka tähän. No ei laiteta. En osaa ajaa suoraan, niin ei laiteta. Itse asiassa saataiskohan me tonne se. Onks tää sopiva väli, että pääsee ohi? Ei. Älä jää jumiin. Älä jää jumiin. En jaksa alkaa tappelemaan ton kanssani. Noin. Vieläkö täältä mahtuu ympäri? Noin. Tossahan se on ihan hyvä. Sitten seuraava potilas. Olisiko se sitten noukita vaunu? Noin. Meillä on kuitenkin tuo 21 tonnia rahaa. Luulis me jonkunlaisen vajan saavan sillä hinnalla. Älä hirveästi niin ja tosta noin. Yes. No, painoin näköjään vahingossa taas helpperinappia päälle. Mun muistaakseni siellä on jotain vajoja, jotka maksaa semmonen 10 000. Onks tullut mitään uutta? Ei oo. Vajat. No, nää on vähän turhan kalliita, mutta tässä olisi esimerkiksi tämmönen. Onks tää liian iso sitten? Mitäs muita täällä olisi? Tää ei nyt tonne mahu mitään. Kohta tallentaa. Läpi ajettava. Sitten kun en yhtään muista. Kyllähän ton siis tohon sais.
Ei. Päällekkäin toisen kohteen kanssa. Minkä kanssa? No. Tän nyt periaatteessa saisi tähän kaksin kappaleenkin oikeastaan. Mut siihen ei riitä raha. Tai siis yhteen kappaleeseen riittää, mutta kohteen ei. Mitäs muuta täällä olisi? Ei. Bavarian. Ei. Tohon se menis. Onks toi nyt siltikään? Onks toi niin hyvä? Rahat ei riitä, joo. Okei. Tää kyllä se, ei tää sen parempi oo. Small woodshed, okei. Oho. Tää nyt toisaalta menis. Tonne sais toiselle puolelle ne paalit, mitä me sitten kerätään ja... Vitsi, kun on vaikeat. Tämmönen olisi kyllä kiva. Mut ei. Tällainen meillä on ollut Purjanvaarassa ja mä en tykännyt siitä en ollenkaan. Tonne ei oikein mahu mitään, se on se ongelma. No, katsotaan sitä sitten seuraavassa jaksossa, että mitä... Mitä keksitään? Varmistetaan, että vesi riittää. Kyllä vesi riittää. Mua vaan mietittää. Mä otan yhden tämän. No ei ne kyllä niin paljon tee villaa. Nukutaan yön yli. Elokuuhun. Skippaillaan vähän päiviä. Tosin kohta kyllä loppuu nauhoitusaika, mutta mä varmaan kameran ulkopuolella sitten vetän sen uudestaan tuon. Joo, ei ne niin paljon tehnyt. Vettä on, mettä on, ruokaa on. Nää tekee hirveän hitaasti. Villa. Tosin nyt siellä itse asiassa on. Young Ram. Just. Mitä? No. Joo, kyllä me voidaan tuohon ottaa vielä vähän. Ihan siis. Vaikka 10. Noin. Mä varmaan tosiaan kameran ulkopuolella vetäsen ton ruohikon tosta, tai ruohon pois. En nyt vitti. Kahta jaksoa putkeen vetää. Vetää tota säilörehu. Tuolta noin materiaa puuttuu. Siellä on 99 000 litraa. Mikäs sen? 414. Laamasen lato. Haluaisin viedä hirveästi, mutta ei voi. Maaliskuussa vasta seuraavan kerran. No eihän sille mahda mitään muuta kuin sen, että me pistetään tää jakso tältä päivältä pakettiin. Kyllä me tässä nyt jotain saatiin aikaiseksi.
Sitten kun saadaan enemmän rahaa, niin pistetään sitten uutta latoa pystyy ja katsotaan sitä kurottajaa. Ja tehdään nyt vaan mahdollisimman paljon tätä säilörehua. Niin viedään nää tänne sivuun. Paljon tää painaa? 673. Onneksi tää mänty on sen verran kevyttä. Toisaalta mä voisin kyllä ensi jaksossa vähän... Just niin. Ensi jaksossa vois kyllä oikeastaan puitakin viedä. Meillä on ne tuolla, siitä saadaan lisää rahaa. Ja en sitä tiedä vaikka... Kuulkaas. Tehtäisiin vähän metsähommia. Talvi kuitenkin tulossa ja rahaa tarvitaan ja missä se oli se kanto? Tossa. Meillä on tuo kuitenkin tuota aluetta, mistä me tästäkin voidaan siis ihan hyvillä mielin vetää puuta. Vaikka tosta toi nuriin. Tässähän tätä on, tätä puuta, niin voisi oikeastaan tehdä semmoisen, että vedetään vähän metsätöitä ensi kerralla. Nyt tosiaan saa sitten vähän lisää rahnaa. Tarvitaan kyllä kärryt, johon sitä laittaa, sitä puuta, metsätyökoneet. Nää on aika kalliit. No täällä on tää. Tuttu ja turvallinen. Kärryni. Ostetaan se valmiiksi jo ja sitten me tarvitaan etukuormaimet, työkoneet ja itse asiassa mä teen varmaan sillä lailla, että nostelen käsin, ettei sen verran pieniä pätkiä. Joo, tiedän, niissä saa vähemmän rahaa, mutta... En tiedä, paljon se oli se puukoura. 3 tonnia. Olis täällä... Tässä olisi tämmönenkin. Oliks mulla mitään muuta? Ei. Mä otan tän. Niin sitten käydään hakemaan ne seuraavassa jaksossa ja aletaan tekee puuhommia. Vähän siistetään tätä aluetta, sanotaan näin. Täytyykin katsoa, että mihin asti se meidän alue tossa muuten menee. Okei, eli ei hirveän pitkälle, mutta jos mä lähden tähän, onks tää vielä mun aluetta? Ei oo. Mut täällä on. Vedetään sieltä. Tästä voidaan vetää siis näitä puita ihan huolella ja saadaan sit kunnon hallit tohon ja sitten tuolta vedetään nurin kans. Sitten tosiaan mä vedän nämä tästä nurin. Mä saan lampaille ruokaa. Sitten mahdollisesti vielä keretään kerran vetäsemään se. Joo, täältä. Mites me päästään muuten tänne? Päästäänkö traktorilla? Vähän haasteellinen, mutta kyllä tänne pääsee. Se vaan, että miten täältä pääsee pois ja kärry pystyssä, niin on asia erikseen.
Mut hei, kiitoksia kaikille, jotka tulitte katsomaan tätä jaksoa. Mä tosiaan... En nyt osaa päättää, että eikö mä tästä säilörehua vai... Toisaalta säilörehua tarvitaan, että saadaan rahaa ja saadaan kaikki uusia koneita ja... Niin edelleen. Katsotaan säkkiä kalenteri. Ruohoa voi siis leikata vielä. Joulukuussa. No, katsotaan sitä sitten. Se on joko tai... Tai sit saatan tehdä... Tästä pellosta paaleja. Tai oikeastaan mä teen tosta pellosta paaleja ja tästä säilörehuu. Mä saisin kyllä melkein 200 000 litraa pelkkää säilörehuu. No, ei se on nyt tän hetken asiaa. Mä teen jomminkummin tossa kameran ulkopuolella. Mä alan itse asiassa varmaan aika lailla samoin tein tekemään sitä, niin saa sitten hoidettua homma. Mutta tosiaan kiitoksia kaikille, jotka tulitte katsomaan tätä touhuamista ja toimintaa tänne. Ja tosiaan me nähdään sitten torstaina seuraavan kerran ja silloin jollakin Karhuvaara karjatilalla. Ja katsotaan mitä siellä keksitään. Mutta näihin kuvia tunnelmiin, niin minä toivotan kaikille oikein mukavaa päivänjatkoa ja se on moro!